käyttäytyminen hyvästä autosta. Uimala on jo radalla 3. Kakkoselle menee Juuso Salminen. 4. Välimäki. Kertomäkelä 6. Ysi Tipperi 5. Yrjölä Veissalle. Juttonen Kasille ja Ruoppa 1. Sieltä välistä ja Ruoppa kärkeen ykköspaikalle, kärkipaikalle, Tipperi kääntää ulkoa, tulee 4. kaarteesta ulos. 1. kärkipaikalla Timo Ruoppa, tutkitaksi Fiat, 2. 60 Välimäki, Tipperi 3. 4. paikalla Uimala tässä vaiheessa, 5. kiertää siellä sitten Teppo Puttonen ja 1 kappale keskiössä näitä oikein ja koskaan toisella kierroksella ja siellä sitten otetaan pois. Elikkä rauhallisesti tuo tilanne etenee 1,5 menty, 1,5 ajettavaa edettävää matkaa. 20-30 metriä 1. ja 2. välistä eroa. Ruoppa kärjessä, Välimäki 2. Tipperi 3. Uimala 4. Puttonen 5. Yrjölä 6. Salminen 7. Siinä liikkuvat autot ja Esi-Ruoppa on aloittamassa viimeistä ratakierrosta ja eroa Salminen Ruopan eduksi 44. Viimeisen ratakierroksen. Välimäki edelleen katsoa Tipperi 3. Puttonen haastaa siinä Uimalaa. Mutta se ohituskiellon Peijakalta tulee jälleen sitten hommat siellä pysäyttelemään ja Ruoppa tulee Keskilähanvalssa viimeistä kertaa. Ja onko näin, että jälleen kertaa olen tuo musta auto lähdössä sitten Luomaen puolelle. Miehikkälä, kuinka se mahtoi ollakaan. Tukkitaksi Fiatti on alla. Timo Ruoppa. 1. sarjalla ja 4. tuossa parhaaseen mahdolliseen paikkaan. Timo Ruoppa. Kakkoseksi ajaa Välimäki. 4. Puttonen, 5. Uimala, 6. Yrjölä, 7. Salminen ja 8.